Tervehdys, minä olen Monotoni ja jatketaan utopiaa. Tästä tuleekin näköjään ennen näkemättömän pitkä sarja. No okei, ei nyt ihan, nyt meni taas vähän yveriksi. Mutta joo, tästä tuli paljon pidempi kuin piti. Katsotaan, mikä meillä on tilanne. Viimeksi laitettiin toi chemical plantti tuonne rakentuun. Määrätään sinne vielä työntekijöitä jo etukäteen. Ja hetkinen, sairaala valmistui äsken tuohon. Hospital. Hetkinen. Onko joka hospitaalissa 20 vai 40? Että se ei välttämättä päivittynyt vielä tuonne työntekijä puolelle. Number of medics 20. No katsotaan kohta, jos se päivittyisi sinne. Eli viimeksi meillä oli se jonkinmoinen hyökkäys. Ja tuossa kerätään ja voimia uuteen. Nyt meillä on paljon enemmän tankkitehtaita. Meillä olisi yksi lentokone, johon ei ole bensaa. Eiks vaan? Hei, se on tankattu. Cool. Number total stored fuel, eli se on saatu just täyteen. Ja tuo rakennetaan kovaa vauhtia sitten 3 uutta konetta. Mutta niiden tankkaaminen, niin se on pieni ongelma, koska toi trading computers, voi hitto. Koska toi tankkaaminen on hidasta. Kun siis pelttoaineen tuotanto on hidasta. Se vaatii paljon resursseja. Ja nyt meillä on varastot täynnä muuten kaiken näköistä roskaa. Tarvitsi saada toi trading computeri aika nopeasti linjoille, koska ilmeisesti, mitä? Lähetetään yksi tankki. Joo. Koska varastoista ilmeisesti voi dumpata tavaraa ilman, että menee trading computerin kautta. Niin sehän on kivaa. Laitetaan. No ei tiedä. Mä en tiedä siis, onko tässä mitään väliä näillä asioiden etäisyyksillä sinällään, että ai niin kuin ei ole varaa. Joo, mä menin taas tuohon samaan lankaan. Tiedetään. Rakennetaan varastoja. En tiedä paljonko, montako unittia tänne esimerkiksi aseita saa per varasto, mutta no niin, nyt meillä on trading computer ja päästään. Hetkinen. Ei, kun Orea piti myydä 90 yksikköä ja weapons. Niitäkin on kasaantunut ihan pirusti varastoa. Niistä tulee jonkin verran rahaa. Sitten ruokaa. Sitä pitää ihan vaan dumpata. Laitetaan 878 yksikköä ruokaa pois. No niin, eli nyt varastoissa on tilaa ja uusia varastoja rakenteilla, niin ei ole mitään hätää. Sitten tarkistetaan se työntekijäpuoli. Joo, eli hospital, siellä menee aina 20 per sairaala. Eikä 10. Tankkitehtaita voisi laajentaa. 442 vapaana. Ei rikoksia. Eli hyvin menee. Teidän tech-leveli on 4 vasta. Hei niin, meteoskriini valmistu. Se olisi ehkä hyvä tehdä. Okei, eli taas vähän lähennellään tuota tuotantorajaa ruuassa. Fuel production 80. Ja tämä on niin kuin, niin tämä on varmaan niin per kuukausi. Eli chemical plantteja pitäisi saada pari lisää. Power, siellä on hyvin. Ore. Ore ei tuotetakaan tarpeeksi.
Katsotaan, meidän oret oli tossa. Tuohon on valmistunut toi yksi kaivos, mutta se ei riitä, joo. Eli tehdään... Yksi kaivos lisää. Noi kaivokset on vähän kummallisen näköisiä, että niin kun, mä en tiedä, miten ton grafiikan pitäisi oikein esittää. Mulla aina tulee mieleen siitä joku, niin kun, joku hiekkahevonen tai joku mammutti, jonka siellä saa jotain. Siis en tiedä. Mutta joo, siinä on jotain tommosia torneja ja sitten tommonen, miksikä tota sanotaanko, tommonen mäki. En tiedä. Mut joo. Kemian tehdas voisi tehdä yhden lisää vielä. Noin. Ja sitten, onko varaa tankkitehtaaseen vielä yhteen? Noin armamentlaboratorioita. Ei ole varaa. Nyt katsoo vähän uudelleen sitä, mitä meillä kulutetaan. Eli niin kuin täältä ei näe, täältä näkee oren kulutuksen. Mutta. Mä haluaisin tietää, paljonko aseita kulutetaan noiden tankkien valmistukseen. Se olisi aika tärkeä tieto tällä hetkellä. Ehkä pitää vaan seurata tätä lukemaa ja katsoa, että niin kauan kun mennään plussalle, niin hyvä. Joo, fuel. Mutta sitä ei, units available. Sitä ei todellakaan myydä. Sitä ei muutenkaan ole tarpeeksi. Meidän pitää saada tuo yksi tankki täyteen. Kun toi tyhjenee heti. Oho. Solar generator. Nice. Cruiseri valmistuu 10 kuukauden päästä. Mitäs tää? Assault crafti 3 kuukautta. Siihen menee 600 bensaa. Ja nois on vielä pitkä rakennusaika. Mut kuitenkin bensan tarve on niin korkea, että ei kannata ruveta niinku myymään bensaa ollenkaan. Se käytetään kaikki itse. Rakennetaan siihen. Jaha, joku varasti taas varastoista jotain. 338. Asetta. 338. Ja kohta vaihtuu kuukausi, niin nähdään ehkä, että millaista. More living quarters needed. Damn. 370, että aseita tulee hyvin lisää kuukaudessa. Ja vitsi, living quarters needed. Tämä täytyykin hoitaa välittömästi. No. Siihen muutama talo lisää. Hei, tuolla on tuhoutunut yksi kaivos. Onkohan tämä tapahtunut siinä meteoriittimyrskyssä aikanaan? Ai niin, ja Meteor Screen. Taas tuli, palautui vähän niin kuin mieleen, että mä oon puhunut sen rakentamisesta. Noin. Kato taas. Tai sitten sitä ei tarvitse edes rakentaa, että se on vaan nyt olemassa. Okei. Oletetaan, että se on vain olemassa. Ja se toimii.
Pitäisikään meidän tehdä uusi pikku. Oho, Quality of Life on muuten 38. Mä sanoisin, että se on jo aika heikosti. Ja varsinkin kun, kun mä en tiedä, että mitkä siihen tekijät vaikuttaa kunnolla. Näitä sportskomplekseja voi tehdä jo lisää, mutta... mutta se on käytännössä ainut tommonen. Vapaa-ajan rakennus. Nyt taas tuolta tilastoja. Mutta ehkä toi, että ihmisillä ei ole töitä, se on sitten se homma, että tarvii tehdä lisää työpaikkoja. Ehkä sitten tehdään pari kaivosta alkuunsa lisää. Ja toivotaan, että se ore-alue oli tossa sitten. Tossa. Juhu, se on koko alueella. Ja Fiuli on tossa. Koko toi alue, selvä. Hei! Ei kun your spaceships. Jos näkyy keltaisia, niin sitten on vihollisia. Voisi laittaa medium bird rating. Valmistukahan toi yksi alus. Tuossa oli tuommoinen kummallinen ääni meinaa. Joo. Ilmeisesti alus valmistui sinne. Eli kyllä meillä on kaksi assaulttia kenties. Ja enempää... No se on melkein tankattu. Enempää ei voida tehdäkään. Koska. Ei ole tilaa sitten. Siinä on kaksi valmistumassa ja meillä on kaksi paikkaa aina. Voisi rakentaa uuden alustan, mutta loppupeleissä me ei tarvita niin paljon niitä. No niin, tankiaardi. Meillä on muuten kaikkea väkeä laitettu sinne, eikä kaivoksiinkaan. Tonnekin on valmistunut. Vai valmistuuko sinne muuten vielä yksi lisää? Ja laitetaan 40 ja... Mikä se yksi oli? Security. Ja? Fuel Reserve Detector. Okei. Okay. Ja nyt nähdään kaikki polttoaine varannot koko planeetalla. Siitä ei ole paljon hyötyä, kun tuommoista pikkupläntistä niin pystyy tekemään kaiken polttoaineen, mitä me tarvitaan ikinä. Ruokaa ja ilmaa. Laitetaan kaksi laitosta saman tien tuohon. Ja sit ruokaa. Ruokaa. Noin. Sit tarkastellaan. Oho. Okei, meillä on varmaan aika hyökätä taas. Mites toi vakoilu? Sieltä ei ole tullut mitään raportteja. Laitetaan sinne lisää rahaa ja
Ja. Hetkinen. No niin. Vihollisen kaupunki. Number of tanks. Laitetaan kaikki sinne. Mä voisin lähettää ilmajoukkojakin, mutta annetaan niitten vielä olla. Ensi hyökkäykseen sitten. Mutta joo, tutkimus. Armeijatutkimukseen lisää varaa. Lisää varoja. Units available, kohtla iskee ruokapula. Price weapons 1. En mä nyt tuohon hintaan myy mitään aseita. Hyvänen aika sentään. Tuohon hintaan niitä voisi jopa ostaa, mutta ei ollut saatavilla. Ahaa, kaivoksiin lisää väkeä. Katsotaan pikaseen, mikä meillä on tilanne tuolla. Oho! Free colonists. Oho! Okei. Eli meillä on free colonistseja vähän liikaa. Katsotaas, nämä ruokapaikat on varmaan jo valmistunut. Food. Ei mitään, production ei ole vielä tullut lukemiin mukaan. Power, ore. Okei, jäs täällä sitten, tossa ne on. Nyt iski ruokapula. Eli nyt niiden pitäisi olla statistiikalla kyllä mukana. Ai, ei riittänyt. Upsi. Ja ilmankaan ei oikein riitä. Selvä. Okei, eli tämä väestö kasvaa ihan liian nopeeta. Täytyy käydä taas siellä sairaalalla laittaa lowlle se syntyvyys. Ja tohon. No. Important news. Mitä siellä on tapahtunut? Okei. Okay. I have now left the immediate vicinity of the city and they are reporting from several kilometers away. The city has been entirely destroyed and now poses no threat. They have succeeded in clearing the planet's surface of any threat to us at all. It is now clear from colonization development and with no risk outside interference. Okei. Okay. Okay, eli vihollinen on tuhottu. Ja niin. Ne ei ehtinyt edes hyökkään kertaakaan. Ja tässä pelissä ei oikein ole sitten niin kuin muuta tekemistä. Sitä voi rakennella vaan ihan rauhassa täällä, jos tykkää. Mutta me ei päästy edes käyttämään meidän näitä puolustusaseita. Damn. Totta niin. Hitto. Ärsyttävää, kun tollai peliltä putoaa vähän niin kuin pohja sitten, että nyt tässä ei ole niin kuin mitään kunnon pointtia enää, niin ei. Oho. Sitten on vaan mukamas haastetta pitää, että yrittää kasvattaa tämä mahdollisimman suureksi, tätä siirtokuntaa, mutta eihän siinä ole mitään järkeä. Onko näissä muuten mitään? Ei sano vaan long distance radar.
Horrible virus have struck the colonists. Ai, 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 ai. Sinne sairaala. Ja. Voisi tästä niinku... No näille ei enää tee mitään näillä assault-crafteilla. Fly to enemy city. Tehdään nyt vielä sitten semmoinen partiolento sinne, jos siellä jotain näkyy. Nämä etenee todella hurjaa vauhtia. Toi on muuten siisti toi efekti, kun menee kentän laidalle ja on iso rakennus. Niin se näyttää sen tommosena niin kuin auki ton rakennuksen. Ei siellä niin kuin mitään erikoista ole sisällä, mutta se on ihan siisti efekti. No, ei kai siinä. Laitetaan sporttieventti vauhtiin. Ihmiset kaipaa kenties juhlaa. Nyt täällä ei enää mitään niin kuin esteitä siirtokunnan rakentamiselle. Planeetan pitäisi olla turvallinen. Ei välttämättä niille toisille, mutta. No jos järjestetään kuitenkin pienet sotaharjoitukset, niin lähdetään tankkia sinne vielä rullailee. Niitäkään ei tarvitse enää tuottaa, mutta ei se mitään. Siviilitutkimukseen kaikki rahat. Sporting eventti on vauhdissa ilmeisesti. Ruokaa voisi myydä. Oreja voisi myydä. Siitä tuli vähän rahaa. Mitäs? Ai niin, nyt siellä valmistui se. Jompi kummi. Niin toi varmaan toi assault. Ei kun cruiseri. Ui vitsi. Valmistui uudet tyykikki. Mä en tiedä, ampuuks nää ilmaan. Vai onks nää pelkästään maahan? Toi kehittyneempi tykki. Erityisesti, että onko siinä, niin kun, että se pystyy tekemään kumpaakin. Ja tää oli cruiseri. Cruiseri. Joo. On siellä opessa kaikki hyvin. Mutta eiköhän vähitellen pistetä tätä peliä pakettiin. Siellä olisi kyllä, no itse asiassa mä voisin muuten tosta. Mä voisin katsoa täältä, että niin kuin tää taas pitää vaihtaa skenaariodiski. Vai hetkinen, miten tää toimii? No niin, tässä on skenaariot. Joo. Voisi täältä laivata toisen skenaarion. Katsotaan sen lopussa vielä näitä, että tää olisi niin kuin tämmönen vihertävä planeetta. Sitten tietysti vihollisella on toi erilaisia ominaisuuksia.
Tää ei saa käyttää lisälevyasemaa. Joo. Ehkä ei katsotakaan näitä silloin kaikkia läpi. Kun mä en muista, että mikä oli toi... Täällä on semmonen talvikenttä, se on ihan siisti. Okei. Tai ainakin näin mä muistelen, että se on siisti. Et joo, tää on niinku talvikenttä, mutta mä en tiedä mitä ihmettä nää mustat on. Onko tää mukaan jäätä? Kirjaimellisesti mustaa jäätä. Vai onko ne jotain kuiluja ja niistä ei pysty ikinä ajaan yli tankeilla. Mut joo, eiköhän se utopia ollut siinä. Tää oli taas tämmönen nostalgiapaukku oikein menneisyydestä. Ja katsotaan mitä seuraavaksi sitten. Otetaanko menneisyydestä jotain muuta? Vai siirrytäänkö siihen Banishediin takaisin? Pelataan tällä kertaa vähän paremmin. Mut joo, ei mitään. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.